Tervetuloa katsomaan kuppipenkin verhoiluhommia, mitenkä tämä nyt sitten menee. Ja mitä asioita siellä pitää ottaa huomioon, kun tällaista kuppipenkkiä lähtee verhoilemaan tai mitä tahansa auton penkkiä tai jotakin muuta. Mutta keskitytään nyt tässä sessiossa niin tähän kuppipenkkiin. Joo, mun nimi on Jouko Välikoski. Mä tuun tuolta verhoiluliike Mauronesta, Mauronet Oy:stä, ja siellä oikeastaan on joka paikan höylä, teen kaikki mahdolliset ja mahdottomat työt. Ja mulla on tällainen kaksiosainen sessio tässä. Käydään tämä kuppipenkki läpi ja puhutaan tulevista kevään verhoilukursseista. Eli lähtökohtana tällainen tämän taustalla oleva veneen, tämä veneen penkki, otettiin työpöydälle ja käänneltiin sitä ja katseltiin pikkasen, miltä se näyttää. Ja kun te itsekin sitten verhoilette niitä, niin tehkää ihan samalla lailla. Tutkikaa, ottakaa valokuvia siitä, katsokaa saumoja, miten se on tehty. Onko siellä vahvistettuja nahkasaumoja? Voin kertoa, että kyllä niitä siellä on. Menette kotiin niin autolla, niin katsotte vaikka sitä selkänojaa tai istuinta, niin siellä on yleensä katesaumat, koristetikkaukset. Ne on yleensä tällaisia vahvistettuja nahkasaumoja, mutta saumatyyppejä on monia. Tämä vene, niin tämä oli tällainen verhoiltu tällaisella teipillä. Eli siellä oli kiinnikkeet lähtenyt irti ja sen takia tähän oli tällainen oikeastaan tällainen ensiapu laitettu. Se oli teipattu, niitit oli pettäneet ja tietenkin sitten olihan se sitten laitettava jollain kiinni. Ensi hädällä hyvällä teipillä. Ja täällä nyt sitten tämä jalustaosa. Penkki ylös alas pöydällä. Ja siellä näkyy tuota kiiltävää teippiä ja vähän jesariteippiä siellä vasemmalla puolella. Niin se on itse asiassa niin ihan varmasti toimiva, mutta jonkun aikaa. Siellä oli vähän kulumaa vähän joka puolella ja muuten se oli oikeastaan aika hyvässä kunnossa tämä penkki, että kun se purettiin, niin vanerit oli hyvässä kunnossa ja pikkasen kiinnikkeet oli vähän pettänyt, mutta laitettiin sitten ihan kunnon hapon kestävästä kulmaraudoista laitettiin ja nyt varmasti pysyy. Ja pukemisvaiheessa niin siellä käytetään tällaisia verkkoja, harsoja, muoveja, mitä vaan, koska vaahtomuovi ei anna kyllä, siinä on hirveä kitka, jos sä laitat tätä päällistä siihen päälle, niin ei se kyllä mene, jollei siellä välissä ole jotain, joka avittaa sitä päälle pukemista. Kaikki tällaisia asioita tulee vastaan. Mutta sitten kun avaatte nämä penkit, niin huomaatte varmaan, että katsokaa, miten ne on tehty ja dokumentoikaa näitä. Saumoja kannattaa tutkia. Ja sitten nämä kulmat, mitkä kiinnitellään tänne, niin lämpöpuhaltimella saadaan vähän notkistettua näitä. Ja rosteriniittejä käytetään nyt. Mä käytin tässä tällaiset 14 millin hakasia. Ja nidoin ne tavallaan vähän ristiin sinne, niin ne kyllä pysyy silleen, että ne ei nouse sieltä sitten pois. Kuten tämä aikaisempi verhous oli tässä penkissä tehty, niin niitit oli pettänyt. Siinä vähän teippausta lisää. Ja runkoon tehdään tällaisia tarrakiinnityksiä. Yleensä patioihin ommellaan tämä vastapuoli, tämä pehmeä puoli, ja runkoon laitetaan tämä koukkupuoli, niin lätkästään nämä selkänoja tyynyt sitten kiinni, niin ne pysyy siinä. Tämä on ihan yleinen tapa näissä. Ja reisituki tuli sitten hapon kestävillä ruuveilla kiinni tuonne noin. Tämä on tällainen kippaava, niin kuin veneissä yleensä moottoriveneissä on, että pystyt seisaltaan ajaa sitä, niin tässä on tämmöinen. Aika monessa onkin näin. Siinä on sitten tällainen
uudistettu penkki. Proderaukset on tuossa veneen nimi tuolla niskalaudassa tai mikä tämä nyt sitten on niin taustalla. Niin tumman siniset tereet kiertää tuolla sitten nätisti. Eli tässä entisöitiin tämä penkki samalla lailla. Ja katsotaan pikkasen tuota koulutushommaa. Jos haluaa tulla meille kursseille, voi tulla purjeveneen patio ja moottoriveneen patio tekee sinne. Meillä on kaikkia tarvikkeita, vaahtomuovia löytyy, Pret Air, tällaista nuudelin näköistä tavaraa, mitä on siellä patioissa. Siinä voi testailla näitä patioja, miltä ne tuntuu. Ne ovat erittäin hyviä. Ja petareita tehdään. Meillä on kaikenlaisia veneisiin patian alusverkkoja ja kaikkea muuta tarjolla. Verhokankaita ja muita tarvikkeita. Minä olen minä. Kouluttajana toimin. Ja koulutusta on kaikenlaista ja tärkein on tietysti tämä verhoilualan nämä eri tutkintoasteet. Tämä homma alkoi mulla joskus 1993, eli kohta mennään sinne 30 vuoteen kohta näissä hommissa. Siinä sitten tehtiin tällainen oli vanha penkki, tällainen viherraitainen penkki, ja sitten uudistettiin ihan klassiset värit, tuli navy blue, tämä tumman sininen, ja sitten ihan tällainen valkoinen, tuo taisi olla Nimbus vene kyseessä. Ja karttataskut laitettiin sitten taakse. Siinä on taas avoveneestä. Kaveri tykkäsi kalastella paljon ja sanoi, että laitas jokin nyt nämä mun penkit kuntoon, niin laitettiin ihan ne sitten kuntoon, että mä tein tämän itse tämän työn kyllä sitten. Ja tässä oli sitten tämä toinen kuva, niin tässä on tämä oranssi nauha, niin täällä oli viime vuonna oli tällainen boosterivene, niin siihen tehtiin patjat. Kaavoitettiin veneen istuimet, teippiä, maalarin teippiä laitetaan ja laitetaan muovit sinne, tussilla piirretään ääriviivat ja mahdolliset laitakallistukset sitten merkataan näihin kaavoihin. Ja jos haluaa, niin siihen voi kirjoittaa vielä pinta. Mutta jos ei sitä pintaa muista kirjoittaa eikä muista, miten päin nämä kaavat oli siellä, niin ota vaikka lasoli ja kokeile kummalta puolelta se tussi irtoo. Niin se on sitten pintapuoli. Sitten purjeveneet, tässä olisi vaani, siellä on meripunkka siellä ylhäällä. Nämä oli vihreät patjat ennen, nyt tehtiin siniset, asiakas halusi silleen ja vähän koristettyyn, niin heitettiin sinne, niin tuli oikein näyttävän näköinen svaani nyt sitten tästä. Siinä meni kaikki keulapiikit, takakajuutat ja salongit, meripunkat uusiksi, niin kuin yleensä meneekin. Oli vanha vene, ehostusta. Siinä on erilaisia ompelusaumoja, vastasauma, sitten on katesauma-tyyppi, käytetään paljon veneen patioissa, nukkumapatioissa, tuo ryhdikkyyttä. Ja sitten on tällaisia teressaumoja, niin kuin tuossa Windy-penkissä oli se tumman sininen. Se tehdään ihan mistä väristä tahansa, niin tässä tehtiin nyt tälleen. Ja niillä korostetaan moottoriveneen istuinten yleensä näitä reunoja. Näillä teren nauhoilla niin saadaan vähän sitä näyttävyyttä tähän penkkiin aikaiseksi ja kyllähän sitä ihan nättejä tulee sitten. Ja väreillä voidaan leikitellä sitten, miten vaan. Pääsääntöisesti ne lähtee tuosta veneen tästä ulkovärityksestä, niin käytetään niitä näissä. Salonkiin tehdään napit sitten yleensä samasta kankaasta, mistä verhoilut tehdään. Ennen vanhaa laitettiin patioihin hirveä kasa nappeja, mutta ei nyt tänä päivänä oikeastaan. Ne painaa vaan sitten, kun siinä nukkuu, niin se on aika huono nukkuu. Mutta salongissa käytetään, se tuo vähän näyttävyyttä. Ja siellä on muitakin sitten profiileja, mitä voidaan käyttää. Tarvikkeita löytyy meiltä. Kurssilaista ei tarvitse hankkia mitään. Meiltä tulee kaikki. Työturvallisuusasiat käydään verhoilukurssilla läpi tietenkin, miten koneet toimii, ei tikata sormiin,
ajetaan vaahtomuovileikkurella. Niissä on pitkät terät, 40 senttinen on tässä näin. Ja niillä pystytään tekemään kaikkia laitakallistusmuotoja oikeastaan tosi hyvin. Näkee niitä mattoveitsellä nyrhittyjä näitä, niin kai nekin on toiminut, mutta tämä tekee siistiä jälkeen. Siinä on sitten yksi kurssilainen tekee just näköjään katesaumaa tuossa. Ompelee sormet lähellä, mutta ei ne sinne mene. Siis sinne neulan alle. Ja sitten tässä tehtiin sitten tällaiset petarit, villapetarit hänelle. Keulapiikkiin tuli kaksi tällaista villapetaria. Sävyyn säädetään koneet ja aletaan ajamaan. Se ei ole oikeastaan niin hirveän vaikeaa suoraa saumaa. Ja kunhan tietää vaan sitten kaikki pikkujipot siellä, niin niillä mennään. Ja meillä on sitten, valitaan kaikki tarvikkeet, kankaat, laitetaanko tällaista preteeriä patiaan, niin kuin tuossa on tuota nuudelin näköistä patiaa. Sitä voidaan laittaa ja kaikki tarvikkeet katsotaan siellä, mitä meillä on. Ja vähän aikataulutetaan, mutta se on vähän niin ja näin tämä aikataulutus, että yleensä silleen, kun patjat on valmiina, niin työkin on loppu. Moni siellä on meillä käynyt kursseilla ja on onnistunut erinomaisesti. Saattaa olla ehkä jotain siinä pientä virkaa, että mä oon ollut siinä kertomassa näistä asioista. Siinä on sitten muutama kuppipenkki. Tehtiin tällaiset entisöintipenkit. Kaveri halusi tässä vasemmalla puolella tällaisen penkin, että käytetään samoja värejä kuin aiemminkin. Ja kyllä sen nyt näkee, että on se. Kyllä niitä voi uudistaa hyvin. Muuten ne oli hyvässä kunnossa nämä vaahtomuovit. Siinä on reisi ja kylki tukee kivasti. Ja toisessa sitten muutettiin ihan väritysmaailma kokonaan. Nämä vaaleanpunaiset pinkin väriset raidat jätettiin pois ja sitten tällaisia moderneja tämän hetken värejä käytettiin, tällaista hopeenharmaata ja sitten tällaista ruskeata keinonahkaa. Keinonahka on vähän tai oikeastaan pikkasen vaativampi työ, kun se on jäykkää, mutta niitäkin on eri laatuja kuin kangas. Siellä näkyy tuollaiset terennauhat, muuten hei tuolla tuossa oikeanpuolimmaisessa on tuo sininen raita, niin se on se terennauha, millä sitten on jotain korostusta saatu tähän aikaiseksi. Mutta tähän toiseen penkkiin, sitten tähän harmaa ruskea penkkiin, niin tähän ei laitettu tereitä, hän ei niitä halunnut. Ja siihen tuli ihan tällainen normaali katesauma. Ei käytetty tässä penkkityypissä tällaisia vahvistettuja nahkasaumoja, koska tässä käytetään katesaumaa. Saumoilla on eri merkityksiä. Eli tällaisia asioita. Ja meillä on tosiaan kankaita paljon täällä. Meillä Vallilassa keinonahkoja löytyy, tekniset apukankaat ja pehmusteita löytyy joka lähtöön. Siinä on tällaista perusvaahtomuovia ja sitten on tällaista laadukkaampaakin vaahtomuovia tuossa oikeassa kulmassa. Kurssilainen halusi tehdä oikein spesiaalipatjat, niin hän teki myös ne. Ja tuli hyvät. Näissä vaahtomuoveissa on yleensä nämä kiloluokat sitten. Tuossa on tuo vaaleanpunainen on HR35 kilonen kimmovaahtomuoviksi sanotaan myös. Se on sellaista kimmosampaa joustavaa vaahtomuovia. Se on hyvin yleinen näissä, paloturvallinen näissä veneissä. Näitä käytetään paljon. Käytetään myös sellaisia paketteja, että käytetään tuota preteeriä ja sitten vaahtomuovia ja tehdään tällaisia erikoisia tällaisia oikein hyviä makuupatjoja myös veneisiin. Eli semmoisia värkätään. Siinä on sitten pala historiaa. Oli varmaan joku 40 vuotta vanha, olikohan se flipperivene ja pikkasen uudistettiin sitten, niin kyllähän sen eron huomaa.
Ja nyt mennään taas sitten varmaan seuraavat 40 vuotta. Tämä oli ihan tällainen perintövene ja hän halusi sitten pitää veneen ja vähän sitten uudistettiin tätä näin. Siinä sama selkänoja. Selkänojasta sen verran, että siinä on näitä ankkureita, niin puhutaan nukan suunnasta yleensä, niin kaikilla tällaisilla on tärkeä merkitys, miten päin niitä kapasta oikeastaan, tai tuolta tätä kangaspakasta leikataan irti näitä kankaita. Niillä on tietty järjestys ja ne täytyy tietää, miten niitä sitten leikataan. Jos on kova nukkanen kangas, pitkä nukkanen, niin paat ristiin ne, niin se on kuin yö ja päivä, jos ne patjat on vaikka vierekkäin. Toinen on valosa tai vaalea ja toinen on tumma. Eli nämä on kaikki tällaisia pikkujuttuja, mitä kannattaa ottaa huomioon. Jos puhutaan jostain alkantaran kankaasta, niin se on nopeasti 200 euroa metri. 200 euroa metri. Eli sulla menee vaikka se 10 metriä, niin 20 metriä kangasta isoon purkkariin, niin 4 000 menee kankaisiin ja sitten kaikki muut hässäkät päälle, niin kyllä sille hintaa tulee tälle veneelle sitten. Mutta sitä saa tietysti mitä tilaa. Näinhän se on. Siinä on homepatioja. Nukkuisitko noilla vai sitten puhtailla? Homehan on siinä oikeastaan, että kun sehän syntyy, kun mikrobit alkaa kehittymään tuolla patjan yläpinnalla ja myös siellä alapinnalla. Siellä kondensoituu kosteus. Ja sitten kun sä nukut tuossa patjan pinnalla, niin myös kehosta tulee se kosteus ja se pikkuhiljaa jää tuohon sitten tuohon patjan pintaan. Ja jos niitä ei tuuleteta, niin silloin ne alkaa pikkuhiljaa homehtuu nämä patjat. Ja tässä nyt sitten meillä tulee nyt tietysti sitten tällainen, no tässä on tämä raaka-aine tästä preteeristä vielä, niitä leikataan ihan vahtomuovileikkureilla hyvin, 5 sentin, 3 sentin levyjä. Siellä on meillä esitteitä tässä tiskillä, siitä voi ottaa niitä meidän verhoiluesitteitä. Tuolla on tuollainen, kun nukut paremmin kuin kotona esimerkiksi tämä esite, niin se kertoo sitten pikkasen näistä ilmakiertopatiosta, tällaisesta kuin Air Plus -patiasta. Nämä on erittäin suosittuja patioja tänä päivänä ja onhan se selvä, että puhtailla patioilla on kivempi nukkua. Suomen Verhoilijamestariliitto takaa meidän erinomaisen työn jäljen. Ja siinä tehtiin sitten eräälle asiakkaalle tällainen pieni muutos tuohon salongin patioihin. Ne oli vaaleita keinonahkaa aikaisemmin ja sitten hän halusi, että laitetaan tuollaiset reisituet siihen sitten, että saatiin vähän näyttävyyttä siihen patjastoon. Ja samoin tuonne selkänojiin tuli tällaiset jaot. Tehtiin läpiviennit sinne ja sitä kautta saatiin vähän siitä tuli oikeastaan aika kivan näköinen. Eli meiltä löytyy pitkä kokemus, ammattitaitoa löytyy, tietoa, taitoa ynnä muuta. Kehitellään näitä, muun muassa tuo ilmakiertopatja, se on mun kehittämä systeemi, koska asiakkaat toi aina niitä homeisia patjoja, niin mä joskus aloin sitten kauan sitten miettimään tätä probleemaa, ja aina kun on probleema, niin sitä mietitään ja se ratkaistaan. Ja mä ratkaisin sen tolleen. Eli ne on erittäin suosittuja ja kaikki ovat olleet hyvin tyytyväisiä näihin patioihin. Eli kesä 2020 on oven takana, vaikka taitaa olla kova myrsky tänään siellä, en tiedä. Eli se on tulossa. Skumpat esiin, patjat on valmiina. Eli ei muuta kuin ryhdytään vaan työhön, niin kyllä sillä onnistuu hyvin.